Tänään vuorossa Kiskolautakunnan ohjelma-ilta. Jippi ja jei! Me etsitään karkkipusseja. Heidi lensi kaksi! Helppo peli. Hyvä Valtteri! Mitä? Mitä tää on? Missä se on? Ja missä? Tää on niinku tää, mitä mä oon aina halunnu. Tänään on 2. päivä ja mä oon yks karhukoppen jäsenistä. Onko nyt kevät? Hyvä, mitä täällä on tämä. Hello, Andy! Thank you! Mehän tehdään unelmakarttoja! Muista unelmoida isosti. Mihin me ollaan lähdössä? Virpomaan! Yeah. Pizza sulle, palkka mulle! Pia, mitä me saatiin? Toti sämpylöitä! Kertoo kuka oot ja että millaista on ollut opistolla taas? Mä oon Kinnusen Mikko ja mä oon ollut täällä aikanaan 23,5 vuotta rehtorina. Onko näkynyt paljon tuttuja? On. Nimet on vähän välillä hukassa, mutta kasvot on tutut. Mikä sun nimi on? Kaisu Partanen. Minä vuonna olit opistossa? 83-84. Mitä muistat omalta opistovuodelta? Ahkerasti käytiin koulua ja tietenkin illat oltiin siellä asuntoloissa ja vietettiin yhteistä aikaa. Joo, kiitos. Katsomaan se pääsiäiskuvailmaa ja sitten mentiin syömään. Ja mennään illalla kirkkoon. Kapu!